Moi kaikille! Tässä videossa haluan yrittää puhua vain suomeksi, koska mulla on nyt yli 300 tilaajaa. Kiitos kaikille! Tässä videossa haluan kertoa itsestäni. Mä teen monta virhettä, mutta ei se mitään paljon, koska se on tärkeää, että harjoitellen. Mutta aloitetaan. Olen Inago, olen 29-vuotias, olen puoli kreikalainen ja puoli englantilainen. Olen kotoisin Englannista ja mä muutin Englannista Suomeen tänä vuonna helmikuussa mun vaimoni kanssa. Me asumme Helsingissä asunnossa. Kun olin Englannissa, opiskelin yliopistossa urheilujen psykologia-mestarit. Ja mun viimeinen ammatti oli myyntimies. Mä myin yrityksestä yritykseen palvelukset netissä. Nyt olen Suomessa. En tiedä, mitä haluan tehdä täällä, mutta nyt olen kurssilla TE-toimiston kanssa ja kurssin jälkeen toivon, että voin löytää työpaikan. Olen opiskellut suomea ehkä 3,5 vuotta. Olen opiskellut suomea paljon Duolingossa sovelluksessa, mutta kun muutin Suomeen, mä aloitin monta kielikurssia. Minusta kielikurssi on niin parempi kuin Duolingo-sovellus, koska kurssilla voit kirjoittaa, puhua, kuuntella ja mitä muuta lukea. Joka päivä opiskelet jotain eri, mutta Duolingossa opiskelet yleensä ihan sama. Mutta mä opin paljon kurssilla tai ehkä kursseilla. Mä toivon, että mä voin olla taso B1. Luulen, että nyt olen taso A2.2. En tiedä, mutta luulen, että olen. Harrastat. Mä harrastan koripalloa. Mä tykkään siitä paljon. Mä aloitin koripalloa, kun olin 12-vuotias. Ja se on mun lempiurheilu. Mä tykkään myös jalkapallosta. Se on myös hyvä urheilu, mutta en tiedä, kun olen pelannut viimeinen. Mutta mä tykkään, kun olen aktiivinen. Mä tykkään kävelystä metsässä ja Suomessa on paras paikka, jos tykkäät siitä myös. Mitä muuta? Mun lempiruoka on pizza. Mun pizza on, kun sillä on juustoa ja tomaattikastiketta ja lohta. Se on mun lempipizza. Mitä muuta? En tiedä. Mä sanoin paljon jo,
luulen, että voin lopettaa nyt, mutta toivon, että voit ymmärtää, mitä mä sanoin. Mä olen, opiskelen vielä suomen kieltä. Se on ihan vaikea minusta, mutta haluan yrittää tehdä toinen videota, jossa puhun taas vain suomeksi. Se on ihan hyvä harjoitella, mutta mä lopetan nyt. Toivon, että tykkäät siitä ja tykkään, että mä näin sinua tai teitä pian ja nähdään pian näkemiin.